Fight! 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 Kaunista. Jos saa sanottua samaan aikaan kuin tää pelin tää tyyppi, niin sit saa automaattisesti voittaa. Nice. Vaat se sävi. Mä osuin sitä päähän. Ja menee tänne. Ai, tässä oli vaan tää pitkäppi tätä vittu perässä. Jep, mä sanoin, tää vittu painti on niin perse. Tää on sama. Ihan sama apua kaikkea, mitä sieltä tulee. Vittu mä oon sitä päähän 145. Mä oon vittu yksi tappo. Mä oon tappanut tänne teleporttiin. Tää on vittu nolo. Vittu! Kiikkailen samaan kohtaan kuin... Tää on niin vitun nolon näkös tää vitun bugitaistelu täällä. Mä hyppäsin niin korkealle tuon vitu lukkupallolle. Mä ne vitu HP:t sinne. Mä en tiedä, et sit voi mennä. Tai sitten kuopuma. Ei, mä oon just... Se ois morfit on yks tyyppi. Näin on kuullut. Sticker. Täältä tuli vaan kuollon ruumis tälle tai chat, joku apus sitä vissiin just silleen, että se oli ilmassa. Tuli vaan se ruumis tälle. Sua varmaan toiti. Vittu me johetaan niitä paljon, me varmaan hävitään tätä. Varo ruusu takaa, se on just sivussa.
145. Onko se tosissas? Kun mä näen tänne teleporttiin, niin kärsin vittusti. Voiks niin heittää taas läpi? Mitä yks on putaa lumipallo pyssyllä? Ai Black Moloko. Tulee ruusu, sinne teleportille, jos sä toiset puolet. No joo, joku kuon aine menee kuolees niille. Takaa. Ei. Mä? Katti sen. Black Moloko. Joo. Se juoksi suoraan mun naamaan. Tällä aika nolon näköistä. Ei se mitään, et sus funny. No, kyllä tässä saa tonni expaa. Pelaa. Victorista 200 vaan. Viperilla puhut 0 kertaa.